Hei, Ginger tässä. Tällä viikolla erilaisissa tunnelmissa. Huomenna minä menen esiintymään uuteen kaarrepyyhyn. Siellä minä esitän tällaisen lasten sadun Prinssi Anjoviksen seikkailu. Ja siksi minulla on nämä vaatteet päällä, koska minä harjoittelen vielä tänään. Ja minä käytän tässä tarinassa mukana tällaisia pieniä pop-up paperista tehtyjä nukkeja. Tässä on Prinssi Anjovis ja hän on siis huomenna tämän seikkailun sankari. Minulla on täällä myös hänen äitinsä, kuningatar Tillisilli, joka kasvattaa maailman pisimpiä kynsiä, koska hän aikoo osallistua kilpailuun siitä, kenellä on maailman pisimmät kynnet maailmassa. Sitten täällä on prinssin isä, kuningas Tillisilli. Hän puolestaan säätää lakeja. Ja voi kuulkaa, se vasta on raskasta työtä, kun joka päivä pitää säätää uusia lakeja ja kumota vanhoja lakeja, jotta voi taas säätää uusia lakeja. Eikä kuninkaalla ole aikaa leikkiä prinssin kanssa. Niinpä prinssi joutuu leikkimään päivät pitkät yksinään. Mutta miten tässä tarinassa sitten loppujen lopuksi käy? Se selviää huomenna uudessa kaarrepyyssä kello 15. Hyvällä säällä, raatihuoneen pihalla, mutta sateella ja tuulella raatihuoneen sisällä. Jos olet siellä päin liikkeellä, tervetuloa katsomaan Prinssi Anjoviksen seikkailu.